taas podcastin haastatteluun. Tänään meillä oli siis HVS Junior Tour ja meillä on tässä kärkikolmikko eli 1, 2 ja 3. Eli ketä sä nyt ootte? Grigori ja Leon. Okei, eli mä esitän nyt pari kysymystä. Eka kysymys taas sama kuten Grigorilla viimeksi, eli miten on pelit mennyt tänään? No, yleisesti ne meni hyvin, mutta mulle ei riitä tommonen. Mun mielestä mun pitää voittaa enemmän. Tähän menee kyllä aika paljon rahaa ja aikaa, mutta ja sen takia pitäisi nyt saada jotain tuloksia. Ja Se on kolmonen. Mä odotin, että mä voitan tän. Hyvä. Aaron pysäytti mut. Joo. No sä voit kertoa. Mä oon huomattavasti, mä en saa. Ok. No mulla meni ylipäätään hyvin jo alkupelit. Oli pelkkiä tyttöjen kaaviopuoli. Ja lopussa oli sitten Aaron ja sen voitin sitten tiebreakissa tiukasti. Joo. Ihan hyvin meni. Joo, oli tiukka. Ja sitten seuraava kysymys, eli lempipelaaja pitää myös perustella. Novak Djokovic. Koska se on tosi voittava. Yhtä voittava teikäläinen, eli Mun lempipelaaja sit varmaan Carlos Alcaraz, koska se on mun mielestä niin monipuolinen pelaaja ja nopea ja mä tykkään sen energiasta. sitten lempi kautta paras osa-alue. Siis tennisissä. Joo. Anna syöttää. No ei oikeesti. Olisiko joku semmonen, sulla semmonen lörppöverkkolinja pompus ja sit smashi siitä. Joo, se on ihan mahtavaa. Mulla on varmaan toi nopeus. Mä oon aika nopea ja haen paljon palloja. Se on mun vahva osa-alue. Joo. Se on kyllä huomattu, että se on nopea. Ja sitten vika kysymys, eli osa-alue, mitä haluaisit kehittää? No, ehkä alakierrettä ja Kaikki. no niin, kaikkea pitää parantaa. Koska mä hävin aika paljon niin voittamista. Hävii paljon nyt, rouva. Pitäis keksiä aina se keino, mitä voittaa. On nyt hävinnyt. Ja kun hävisin Aaron. 90%. Kun hävisin Nyt kyllä taas kuorosta. Kun hävisin Aaronilla ja menin pukkariin, sitten mun äiti soitti mulle ja heitti mulle hirveet raket, että miksi sä hävit Aaronille 0 ja 1. No joo, kyllä mä ymmärrän sen. No joo. Kuitenkin, no mä voisin kehittää tätä. No toi... Ei mene makaamaan kesken pelin. Joo, sekin. Niin en mene makaa pitkän pallon jälkeen. Ja ehkä toi psyykkinen puoli täällä, että pitäis vähän tsemppaa enemmän. Eikä näyttää tunteita. Ja sullakin on varmaan sama peli. Vikas pelissä on mennyt niinku aivan läskiksi. Ihan niinku me makoiltiin siellä maassa ja joka toinen sanoi varmaan kirosana. Joo. Mulla on aina silleen, joka toinen kirosana. Joo. Mutta se vaan se mitä ihmettä. No joo, kuitenkin. No mutta tähän voidaan varmaan päättää. Voisiko muuten Leon Torinen tähän loppuun näyttää hänen hienot beatboxit? Ei. Tää on siis Töyryssetä. Joo, Okei. Tää lähtee Jättisaareen. Let's go! Kiitos. Terveisiä Lukas Nassila. Kiitos. Kiitos. Heippa! Heippa.